Hyvää huomenta kaikille. Viimeksi kun on tässä salissa ollut, niin sali oli täynnä pastoreita ja meno oli suurin piirtein samalla, että ei hätää, olemme myös ihmisiä. Tuosta mäen päältä tulin tänne alas ja oli ilo ja kunnia tulla kutsutuksi tähän teidän tilaisuuteen. Mä ajattelen, että täällä on salillinen täynnä ihmisiä, jotka teette äärimmäisen tärkeää työtä juuri tänä päivänä. Mulla on kellokin tuossa, mä kuulin, että täällä on tarkka aikataulu, etten puhu yli. Joskus sanotaan, että pastori ei osaa olla hiljaa. Mulla onneksi on vuodet opettaneet sen ja lasten kanssa tehty työ, että lyhyesti virsi kaunis, niin kaikki jaksaa loppupäivän. Nyt kun teette sovittelutyötä ympäri Suomea, menette niiden ihmisten luo, ketkä on joko hyvin rikki tai joutuneet kokemaan paljon laista, niin mä ajattelen, että mä aloitan tämän aamun kertomalla yhden osan mun elämää, jonka on iso syy siihen, miksi mä olen täällä tänään ja miksi musta tuli pappi. Mä olin suurin piirtein 8-9-vuotias, kun mun elämä muuttui aivan täysin. Mut rikottiin tavalla, jota kenenkään lapsen ei koskaan pitäisi joutua kokemaan. Muhun koskettiin ja kajottiin niin, että se viattomuus, lapseus, pieni tyttöys meni kaikki rikki yhden päivän ja yhden yön aikana. Sitä jatkui tovi. Ja siinä hetkessä, kun lapsena olisi kaivannut, että joku olisi tullut ja ollut sovittelijana ja sanonut, että toi on väärin, nyt riittää, niin sitä ei tapahtunut. Oli liian vaikeaa puhua asioista, jotka ei ole ihan jokapäiväisiä. Oli liian vaikeaa puhua asioista, jotka on sellaisia, mitkä on helpompi lakaista maton alle. Ja tämä on varmaan sanat, jotka te olette ehkä kuullut monta kertaa muutenkin. Mulla meni useampi vuosi siinä, että hain itse keinoja, miten mä löydän itseni uudestaan. Nyt en aio tässä todistaa ja julistaa niin, että no Jumala tuli ja kosketti ja Pyhä Henki pamautti Raamatulla päähän ja kaikki muuttui hyväksi. Ei se niin yksinkertaista ollut. Tie oli pitkä. Tarvittiin monia ja monia ja monia lukemattomia ihmisiä, jotka kerta toisensa jälkeen sanoi, että tämä yksi osa ei määritä sua kokonaan. Sun elämä ei ole tämän asian takia ennalta määrätty johonkin tiettyyn suuntaan. Tuli ihmisiä, jotka sanoivat, että sä kelpaat. Sä oot hyvä juuri tuollaisena kuin olet. Ei mitään hätää. Mutta niitä ihmisiä vaadittiin yli 10. Edelleenkin mä toivon, että niitä ihmisiä tulisi vastaan mun lopun ikää, koska koko ajan tarvii vahvistusta siitä, että sä riität, sä kelpaat, sä oot hyvä. Erityisen tärkeää se on niissä hetkissä, kun herää keskellä yötä ja tuntuu, että kaikki tulee päälle vyöryn lailla. Onneksi sit näkee hymyileviä kasvoja, näkee ne silmät, jotka on oikeasti katsonut kohti. Ja näkee ja muistaa ne ihmiset, jotka on uskaltaneet astua sen muurin yli, joka usein laitetaan kahden ihmisen välille, jos toiselle on tapahtunut jotain vaikeaa. Mietitään, tykkään yleensä vaihtaa paikkaa, mä vaihdan välillä tälle puolelle. Mietitään 100-vuotiaan Suomen tarinoita, niin mun tarina ei ole millään tavalla ainutlaatuinen. Ja mä uskon, että teistä jokainen on kuullut lukemattomia erilaisia tarinoita. Tarinoita, joissa on ollut rikkinäisiä ihmisiä. Tarinoita, joissa on ollut vahvoja auttajia, jotka on ottaneet todesta. Uskaltaneet mennä liki. Uskaltaneet pala palalta murtaa niitä muureja, joita se rikottu ihminen ympärilleen alkaa saman tien rakentamaan, kun jotakin tapahtuu. Kuulin myös, että täällä kaikki eivät välttämättä ole kirkon jäseniä, ei haittaa. En mä tule kyselemään teiltä mitään papereita missään. Vaikka me tultaisiin mistä tahansa lähtökohdista, ja vaikka me ajateltaisiin millä erilailla tavalla tahansa siitä, että mistä maailma on tullut, kuka meidät on luonut, ollaanko me osa jotain kosmosta, vai ollaanko me oikeasti luojan luomia, niin silti mä ajattelen, että meillä on paljon yhteisiä arvoja. Ja yksi äärimmäisen tärkeä yhteinen arvo, minkä mä toivoisin, että erityisesti nytten, kun juhlitaan 100-vuotiaasta Suomea ja ensi vuonna, juhlitaan, tai ei juhlita, väärä sana, muistellaan sitä,
kun tulee 100 vuotta sisällissodasta. Nämä on ne 2 paikkaa, jossa toivoisin, että erityisesti ihmisyys nostettaisiin keskiöön. Kaikki ne ihmiset, jotka on lähteneet rajan takaa tänne, mulla on koko isovanhempien klaani lähtöisin Karjalasta, he on tulleet tänne. He on olleet niitä pakolaisia, niitä maahanmuuttajia, niitä erilaisia, kelle ei välttämättä olisi ollut tilaa täällä, mutta silti he rakensi elämänsä uudestaan täällä. On paljon niitä sota-ajan naisia, joiden oli vain pakko kantaa vastuuta. On paljon niitä lapsia, jotka jäi isättömäksi tai äidittömäksi, tai pahimmassa tapauksessa kumpikin vanhemmista menehtyi. On lukematon määrä niitä, jotka kantaa sitä verenperintöä edelleen. Ei se ole niin, että sota on ohi, kaikki on hyvin. Kyllä mä ajattelen, että mun lapsuuteen on vaikuttanut myös todella paljon se, kun kuulee tarinoita Karjalasta ja miten sinne haluaisi takaisin ja sitten tietää, että ei siellä ole kuin kivijalka. Sitä, mikä joskus oli, se on kaikki menetetty. Tuohon mun tarinaan liittyen multa on monta kertaa kysytty, että no, ootko antanut anteeksi? Nostakaapa käsi, kuinka moni on sitä mieltä, että mä oikeasti olen antanut anteeksi. Muutama. Sanoisin, että 1/3 tällä nopeasti laskettuna. Olitte ihan viisaita, sekä te, ketkä nostitte kättä, että ketkä ette nostaneet. Se on ollut ehkä yksi kivuliaimpia asioita mun elämässä. Etenkin kun tämä panta tässä aina muistuttaa olemassaolostaan välillä. En mä oikeasti ikinä koskaan tule pystymään antamaan täysin anteeksi sitä, mitä tapahtui. Mutta mä oon kääntänyt sen toisin päin. Mä oon ajatellut sen niin päin, että tärkeintä on se, että mä annan itselleni anteeksi sen, että mä oon vajavainen ja keskeneräinen tässä asiassa. Toki mä koko ajan teen töitä sen eteen, että se asia vähitellen aina menee eteenpäin. En mä tässäkään tästä puhuisi, jos se olisi vielä kamalan akuutti mulle. Mutta tiedätte, jos ihminen on rikki. Mäkin kohtaan työssäni paljon ihmisiä, kelle tapahtuu kaikkea, niin se, että joku sanoo, että ei haittaa. Sun ei tarvi nyt ensimmäisenä olla antamassa kaikkea anteeksi täysin sokeasti. Vaan voit hyväksyä sen itsessäsi ja sitä kautta löytää itsessä sovinnon. Sen mä oon tehnyt. Mä oon täysin sinut sen asian kanssa, mitä on tapahtunut, ja en voi sanoa, että kiitollinen, mutta jollain tavalla ajattelen, että se on tehnyt musta sen ihmisen, joka mä tänään olen. Ja se antaa mulle mahdollisuuden tehdä töitä eri lailla. Kohdata ehkä teidätkin eri lailla. Ja toivottavasti kaikki ne, joita työssäni kohtaan. Sovinto on se, mihin meidän tulisi kaikkien pyrkiä. Toinen toistemme kanssa ja kaikkien muidenkin. Olen kuullut, että teillä on ollut puhetta sosiaalisesta mediasta täällä ja siitä, miten, missä kaikkialla näkyy tänä päivänä se inhimillisyyden haasteet. Mä mietin tuota anteeksi pyytämistä, että monesti kokee niin, että tänä päivänä sanotaan, että no sori siitä. Tai sitten sanotaan, että joo, että mä oon pahoillani, jos sä koet asian noin. Ja sehän on ihan täysin väärin. Se, jota pitäisi pyytää anteeksi, on se asia. Ei se, miten toinen sen kokee. Se on melkoista kapulakieltä ja kannattaa välillä olla herkillä korvilla. Mä oon tätä opetan itselleni koko ajan kuin ihmisen kohtaan. Että mikä on se oikea tarina ja mikä on se oikea asia, josta hän toivoo anteeksi pyyntöä. Se ei aina selviä ensimmäisessä lauseessa eikä viikon aikana, ei vuodenkaan aikana. Mutta sitten jos malttaa vähitellen rapsuttaa sitä pintaa rikki, niin kyllä se sieltä tulee. Mutta se vaatii sen, että meillä ei ole kiire. Se vaatii sen, että me maltetaan istua alas ja olla hetki sen ihmisen rinnalla. Ja on ilo, että mä uskon, että teistä jokainen sitä tekee kukin omalla paikallaan. Tätä me tarvitaan. Me tarvitaan sitä 100-vuotiaan Suomen juhlavuonna, mutta me tarvitaan sitä erityisen paljon vielä tulevina vuosina. Toimimalla vastavoimana sille, mikä nyt alkaa nousemaan, tämä tällä jotenkin. Kyllä mä ajattelen, että me pikkasen ollaan hajautumassa myös kansana. Vähän alkaa tulee ääripäitä esiin. Jotta me saadaan ne ääripäät takaisin yhteen, niin se vaatii sitä, että me kuunnellaan ja nähdään toisemme oikeasti.
Mulla on kaksi teiniä kotona ja ne on ihania, kun he pitää aina maan pinnalla. Ja he tuovat myös tällaisia konkreettisia sanoja aina välillä. Pakolaispolitiikka on keskusteluttanut meillä paljon kotona. Paljon on keskusteltu sateenkaarivähemmistöistä. Paljon on keskusteltu ihmisistä, joilla on jonkinnäköinen kehitysvamma. Ja mun tyttäreni, kuka on nyt 15, hänellä on tai ehkä pahempi teini-ikä mitä vielä pojalla, niin hän sanoi yksi päivä, että mikä piip teitä aikuisia vaivaa. Voitte ehkä lisätä sen sanan, mitä olette 15-vuotiaan suusta kuullut, mikä tuossa välissä on ollut. Se jäi mulle jotenkin hirveän vahvasti mieleen, että mikä meitä vaivaa. Ja nyt haluan huomauttaa, että mä en sano, että mikä teitä vaivaa, vaan mikä meitä vaivaa. Koska kyllä mä ajattelen, että yhdessä me tätä juttua tehdään. Yhdessä me tätä rakennetaan ja yhdessä me se myös hajotetaan, jos niikseen käy. Mä toivon, että me päästään siitä rikkinäisestä rakentamiseen vähitellen. Päästään vähitellen tilanteeseen, jossa kaikki on hyvin ja paremmin. Se, miten sitä työtä jaksaa tehdä, on muistaa se, että joka ikinen teistäkin tänään tässä tilassa, joka ikinen tuolla Kallion kaduilla ja Suomessa ympäri ämpäri täällä kaikkialla, mistä tuuttekin, niin jokainen ihminen, jonka te kohtaatte, niin se ihminen on ihme. Ja hän on ihme just sellaisena kuin hän on. Hän ei ole ihme sitten, kun hän kehittyy 10 vuotta ja tulee viisaammaksi ja käy kouluja. Ei. Hän on ihme vastasyntyneenä. Hän on ihme eskarilaisena, joka ei osaa lukea. Hän on ihme 6-luokkalaisena, jolla on ADHD. Hän on ihme teini-ikäisenä, joka tulee ensimmäistä kertaa humalassa yöllä kotiin. Hän on ihme työttömänä nuorena aikuisena, kuka etsii paikkaansa maailmassa. Hän on ihme potkut saaneena 55-vuotiaana, joka miettii, että onko tässä enää mitään. Ja hän on ihme myös sinä vanhuksena, joka on yksin hoitokodissa, vailla yhtään ainutta sukulaista. Koko siinä kaaressa hän on suuri ihme. Mulla on yleensä tapana lauleskella, uskokaa tai älkää, kirkon käytävilläkin saarnoissa. Ja mä ajattelin, että ehkä mä nyt en tänä aamunakaan tee poikkeusta. Hiukan huomaan, että ääni värisee, mutta tällä mennään. Ihmeistä on laulanut hyvin kauniisti Anna Puu, mestaripiirroslaulussa, joka on alun perin Egotripin laulu. Mä oon tätä laulanut miehelläni silloin, kun hän täytti 40, ja tyttärelläni, kun hän pääsi konfirmaation. Ja voi olla, että tämä tulee kulkemaan mun matkassa loppuikäni. Olkoon tämä teidän alkuvirtenne tähän aamuun. Sinä päivänä, kun Luoja teki sinut, hän ei muuta tehnytkään. Heräs aikaisin, otti kynän käteen, rupesi siinä piirtämään. Päivä kului nopeen, mut hetkenkään lepoo. Piirtäjä ei kaivannut, aivan niin kuin olis hurmoksessa ollut. Mestari valmisti sut. Se kuva oli kaunis, soi ihme suorastaan. Muodon jumalaisensa sait. Kuvan viereen hän merkkas, ettei suhun päde kuolevaisten lait. Niille, jotka yhä epäilevät Luojaa, sanon vastaukseksi vain, että jos ne edes kerran näkis sinut, kaikki rupeis uskomaan.